Koska ei tunne enää mitään. Herran Jumala! Nyt täytyy muuten sanoa, että tänä vuonna koski on kylmä. Herran! Ja Sinijankorissa ei ole kylmää. Sielläkin niin peukutetaan alaspäin. Ei no niin. Tomi! Mä voin sanoa, että tää on kylmä. Ei ole! Kaikki muut sanoo, että se on linnunmaitoa. Vittu on kylmää! Ensimmäisiä itsekin fuksoja on kuollut ja täällä on syntynyt uusia teekkareita. Ja toisella puolella Jusala ankara peukku laittaa Sinian koriakin alaspäin. Molemmat korit vetää kuule pitkän kaavan kautta, pitkän kaavan kautta. Siellä hymyillään vielä. Ehkä Jusa saa sen hymyn hyytymään vielä. Mä taisin ampua itselle jalkaan, tässä just aika paha. Thank you.